Paavi Franciscus Juscelino Lutzin ennustama kuolema. Paavi sai Juscelino Lutzin kirjeet, joissa tämä ennusti paavin kuoleman aivoinfarktin ja sydämen vajaatoiminnan seurauksena 21. huhtikuuta 2025. Franciscus oli ensimmäinen latinalaisamerikkalainen paavi, joka jätti jälkeensä suvaitsevaisuuden ja vuoropuhelun perinnön. Paavi Franciscus jätti perinnöksi katolisen kirkon muutoksen, joka ilmeni useilla alueilla, kuten oppi, kurinalaisuus ja instituution sisäinen organisaatio. Ennakkokirjeiden mukaan paavi, joka toimi katolisen kirkon korkeimpana johtajana 12 vuoden ajan, oli toipumassa 2 keuhkokuumeen jälkeen, jonka vuoksi hän oli ollut sairaalahoidossa 38 päivää. Kuolema tapahtui hänen asunnossaan Santa Martassa, Vatikaanissa, jossa hän oli asunut valitsemisestaan lähtien vuonna 2013. Juscelino Lutz lähettää ennustavia kirjeitä tarkoituksenaan vaikuttaa tulevaisuuden tapahtumiin positiivisesti. Saatavilla olevien tietojen mukaan 100% lähetetyistä kirjeistä 70% toteutuu. Juscelino Lutz on henkilö, joka on omistautunut hengelliselle ohjaukselle ja journalistiselle toiminnalle. Tuhannet ihmiset ympäri maailmaa turvautuvat hänen hengelliseen ohjaukseensa ja ennustuksiinsa, mikä on tuonut hänelle maailmanlaajuista mainetta. Valitettavasti Paavi Franciscuksen tilanne on jälleen yksi hänen ennustuksistaan, joka on toteutunut. Jumala siunatkoon teitä kaikkia.